Tampereen kaupungin maahanmuuttajien kansainvälinen osaamiskeskus, eli OSKE, on paikka, mistä löydät kaiken koulutuksen, työllistymisen ja kotoutumisen liittyvän avun. Me osaamiskeskuksessa auttamme sinua tunnistamaan omat osaamisalueesi, eli asiat, joissa olet hyvä tai missä sinulla on työnantajia kiinnostava osaamista. Mietimme myös yhdessä, missä asioissa haluaisit mahdollisesti kehittyä ja mitä uusia asioita haluaisit oppia tai opiskella. Meille osaamiskeskuksen ovat tervetulleita kaikki tamperelaiset maahanmuuttajat. Saataksesi palvelua osaamiskeskuksessa, sinulla tulee olla voimassa oleva oleskelulupa. Suomen lisäksi palvelemme myös esimerkiksi venäjän, arabian, somalin, bosnian ja englannin kielellä. Kun saavut osaamiskeskuksen, niin selvittämme ensin taitosi, osaamisesi ja mielenkiintosi kohteet. Kun tiedämme, mitä osaat, mitä haluaisit oppia tai mistä olet kiinnostunut, teet yhdessä oma valmentajasi kanssa suunnitelman työllistymisestäsi. Suunnitelmasta riippuen voit ohjautua joko ammatillisen tai työpaikalla tapahtuvan koulutuksen. Voit myös työllistyä palkkatuen tai erilaisten työkokeilujen avulla. Osaamiskeskuksen tulemista ei tarvitse jännittää. Me olemme täällä sinua varten ja auttamme kaikissa koulutuksen, työhön tai kuntoutuksen liittyvissä asioissa. Tervetuloa!